Morjesta vaan kaikille, se on uuden video parissa iletä. Ja tänään on meillä Scooter Check. Ja tässä me katsotaan, että mitä kaikkia osia tätä löytyy. Ja löytyy suurimmalta osalta etsikin osia. On täällä ainakin kolme osaa, jotka on. Aloitetaan ylhäältä. Ylhäältä meitä löytyy molemmilta puolilta Odin alumiinibarendit. Ja erittäin hyvä Districtin Helmeri Pirinen Signature käsigripit. Nää on erittäin hyvät. Suosittelen, mutta ei ole sponsoroitu valitettavasti. Ja tässä on tämmönen tanko, minkä mä vähän aikaa sitten ostin. Kun vanha kräkkäs. Siitä on kuvaa tässä näytöllä näkyy, että jos tätä kiinnostaa. Tämmönen Ethic Trianon. Sitten täällä on klämppinä Anonymouksen klämppi. Ja joku random simi ja paperia tuolla simin alla. Kun se oli liian iso mun vanha klämppi, enkä mä muistan ottaa sitä pois, niin nyt ainakaan ei mene liian kireelle nää mutterit tässä. Meillä on täällä Ethic Incubet kulunut aika paljon. Ja täällä on takanakin Ethic Incubet. Ja tässä on, niinku tuossa lukeekin, Ethic Pandora dekki. On ollut hyvä dekki. Ja sitten jarru Ethic Pandora tietenkin. Ai niin, ja sitten klämppi, ei mikään forkki. Vanha Legion. Legion V1. Mä en tiedä myyjänkö näitä enää hirveän monissa paikoissa erikseen. Ja nää on erittäin hyviä. Ainakin itellä on hyvin kestänyt. Mulla on ollut tää koko se ajan, kun mä oon ajanut Ethicin osilla. Ja sitten täältä löytyy Ethicin headsetti. Noniin. Kiitos kun katsoitte tämän videon loppuun asti. Tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta, mutta tää video on vielä lopukkaan, kun mulla tuli mieli laittaa tähän klippejä nyt loppuun, niin tähän tulee klippejä nyt loppuun.